No niin, hyvät katsojat, tervetuloa Video Unboxerin pariin. Ja kuten viime live-lähetyksestä varmaan ne, jotka sen katsoivat, huomasivat, että meikäläinen on jälleen käynyt tuolla vähän ostoksilla ja on haettu sitten semmoinen 15 laatikkoa NS-mestariperunaa. Yksi on tossa ja täällä oli näitä jämiä. Ja sitten, näitähän siinä nyt on sitten. Okei, yhdessä taisi olla jotain, ihan jotain äänikasettia tai jotain, mutta on ainakin unboxausvideot on sitten turvattu seuraavaksi, tiedätkö, no 15 viikosta tai jotain, en mä tiedä. Mutta siinä sitä on, mestariperuna, ui, mitähän herkkua sieltä tulee. Mutta joo, mä en kuseta, niin kuin enimmäkseen tää on vähän uudempaa kamaa, tiedätkö, niin kuin jotain 90-luvun alun vuokrakasetteja ja semmoista. Siis siellä on hyviä, kyllä, on ihan varmasti hyviäkin settejä, mutta ei ole varmaan kyllä mitään semmoista Shogunassa siinä tai jotain Nightmarea, niitä on turha odottaa. Paitsi tietysti, kyllähän mä joka jaksossa sitten vedän supersäkkiin jotain herkkua sitten, niin kuin, että ei tässä nyt niin kuin tylsää varmasti kyllä tule olemaan sitten, niin. Mutta mestariperunat laatikot eivät ole ainoa uutuus tässä videossa. Pistää sitä kamera pois. Eli siis mä aikaisemmin oon kuvannut mun kännykällä näitä videoita, mutta siis mun mielestä vaikka se on ihan ok, niin siinä on joitain ärsyttäviä juttuja ollut mukaan lukien. Esimerkiksi toi automaattifokus, mitä mä en saa pois millään. Ja siis vähän niinku tää siis Unboxer Visio, eli siis tää jaettu ruutu, niin sehän on tullut vähän näiden videoiden trademarkeiksi, mutta nyt mulla on tämmöset niinku Logitechin Brio 4K UHD webbikamerat käytössä. Mä ajattelin, että kokeillaan näitä. Tuleeko näillä parempi video? Ainakin saadaan fokusongelma pois ja niinku todellakin 4K-terävyys näihin YouTube-videoihin, joita kaikki kattelee kuitenkin vaan kännykän ruudulta tietysti, että hieno parannus. Mutta niinku, mä ajattelin, että kokeillaan vähän tämmöstä uutta ja kertokaa mulle, mitä te olette mieltä uudesta systeemistä. Onko tämä parempi kuin vanhempi vai huonompi kuin vanhempi, mutta niinku, no ainahan kaikki sanoo, että vanhempi oli parempi, mutta niinku, mä ajattelin tosiaan, että niinku, vähän nyt jotain uutuutta tähän sitten. Mutta ette te varmasti tätä niinku, teknisten seikkojen näitä mun videoita katsele, vaan te olette tullut katsomaan tänne niinku, kasetteja. Mutta sen mä vielä sanon, että nyt kun tätä kuvataan, mä kuvaan sitä tällä viikolla, ja tää on Cinemadrome viikko, että niinku, mä kuvaan varmasti Cinemadrome spesiaalin tossa, ja Karo ja Rauli on mulla täällä yötä ja toivottavasti saadaan joku special video kuvattua heidän kanssa. En nyt tarkoita sellaista videoa, mutta kai mä saan houkutettua jollain keinolla ne kameran eteen ja puhutaan taas kenties ehkä hyvistä filmeistä sitten hikiseen leffanörtti tapaan. Ja that's it. Nyt avataan ensimmäinen mestariperunat laatikko. Mulla on sitä varten täällä Champ paita päälläkin sitä tätä niin kuin suurta tapahtumaa varten. Ja nyt ottakaa hyvä asento, ottakaa lempijuoma eteen ja aletaan tähän seikkailuun sitten. Ja meidän ensimmäinen leffa mestariperunalaatikosta on maailman kipein komedia, pääosissa Christopher Reeve ja miksi mä sanoin Christopher Reeve? Mulla tuli heti menen Christopher Reeve. Christopher Reeve ja Michael Caine, klassikkonäyttelijät, ja mukana on myös John Ritter ja Denholm Elliot mukaan, muita mainitakseni. Ja tämä on Peter Bogdanovicin ohjaama komedia, ja en ole nähnyt, mutta niin kuin näyttää tosi hulvattomalta tämmöisiä, jos tykkää tämmöisistä teatteriaiheistista komedioista, niin se on sitten semmoinen juttu. Mistä mä oon puhumassa? Whatever. Mutta joo, komedia, tästä on home-videon julkaisu, ja ei varmasti mitään arvoa, mutta niinku, se on semmoinen. Ja tosiaan, niin se on mukavaa tässä uudessa visionissa, on tää, että mä pystyn niinku käyttämään käsiä, kumpaakin kättä, toisin kuin Unboxer Visionissa, missä mulla oli toinen käsi kuitenkin kokonaan kuvaamassa. Mutta joo, väkivallan kierre, pääosassa Dennis Farina, murharyhmäsarjasta ja monesta lukuisasta rikoselokuvasta. Kaikki tietää Dennis Farinan, kun ne näkee tämän pärstän kyllä. Ja takakannessa vielä näkyy se, juu, Dennis Farina on siinä.
Rikoselokuva Dennis Farina on etsivä Brian O'Neill, suoran toiminnan mies, joka yrittää saada katujengit laskemaan aseensa. Nuoret joutuvat selvittämään välinsä köysi neljössä suorassa ottelussa. Oho, tämä järjestää niin jotain kickboxin juttuja. No. Mutta kun mahtavin jenginjohtaja Ahne ja vallanhoivainen Gerardo menettää valtaansa, on seurauksena joukko kuoleman tapauksia, uhrit siviiliä ja poliiseja. Lopulta kaksi etsivää päättää riskeerata kaiken puhditakseen kaupungin kadut rikoisista huumeista. No se on semmoinen. Finkin on julkaisu ja... Ei mulla siitä sen enempää. Sitten on edelleen Finkinon julkaisu White Sands, Verta hiekalla. Että joo, joku tämmönen thrilleri, missä näyttelee tuota noin niin Willem Dafoe ja Mickey Rourke. Joo, siinähän on tätä. Hyvin mainstreami, hyvin tylsän oloinen kasetti. Voi ehkä olla jopa hyvä filmi, mutta niin kun, nää ei oikein semmoista, ehkä semmosia niin kun, mitä mä en nyt ehkä välttämättä, niin kun, mihin kiinnittäisin huomiota videovuokraamassa kyllä nämä tämmöiset kyllä, en tiedä. Ja samaan mä voisin tästäkin sanoa, Himon vallassa. Joo, Poison Ivy, pääosissa on sentään tota Drew Barrymore, joo, ja Tom Skerritt kyllä, näähän on tuttuja näyttelijöitä kyllä nämä kummatkin. Tuota noin niin. Joku ilmeisesti erottinen thrilleri tai jotain New Line Cineman tuottava Showtimein julkaisema. Ja nämä on näitä tämmöisiä Showtimeja, missä ei ole mitään oikein merkittävää labeliä, paitsi toi tätä tommonen Showtime-kotelomerkintä. En oikein ole keksinyt tälle aliryhmälle mitään nimeä. Sitten Deran Sarafianin ohjaama elokuva Back to the, in the USSR. Eli takaisin ryssiin, näin niin kuin jos voisi kotimaisittain sanoa. Olen aina luullut, että Mika Kaurismäen, vai onko se Aki Kaurismäen, joka se on Mikan elokuva takaisin ryssiin, on tämä sama elokuva, Back in the USSR, mutta ilmeisesti kyllä ei, näin ei ilmeisesti ole. Ei varmaankaan. Mutta joo, tässähän sitä nyt sitten on, että tota noin, niin, joko on hyvä elokuva tai ei, niin mä en tiedä. Sitten John Candy-elokuvassa Kelkkajengi, joo, eli tää on se jamaikkalainen, tota noin niin, jamaikkalainen kelkkajengi, jo lähtee olympialaisen ja John Candy niitä sitten kouluttaa, mutta sen, oon mä varmasti joskus tän nähnyt, mutta tota, en mä muista, ei se varmaan kyllä ole, ehkä, eikä todellakaan tämmönen niin kun, elokuva, mikä tähän ohjelmaan edes kauhean hyvin kuuluu, joten se siitä. Tom Berenger, laadun tae. Tom Berenger elokuvassa salaampuja, sniper, joo. Finkino, Imperial Entertainment julkaisu. Ja tätä mulla ei tainnutkaan hyllyssä vielä olla, mikä on mahtavaa, koska meikäläinen tykkää Imperial Entertainmentissa. Me ollaan Arsin kanssa varmaan ainoat ihmiset, jotka tykkää kerätä suomalaisia Imperial Entertainmentin julkaisuja. Mutta tässähän se semmonen on. Joo, ei varmasti mikään tota noin, ei todellakaan mikään harvinaisuus, mutta niin kuin ainakin kuitenkin Imperial Entertainmentin julkaisu ja vaikutti ihan hyvältä elokuvalta sen verran, mitä mä kaappasin sitä, niin, tota noin, niin se on varmaan ihan katsottava OK-leffa. Mennään tänne eteenpäin. Mitäs siitä? Oi, Cyborg Cup, Imperial Entertainment. Oi, tää on kyllä niin hyvä filmi. Ootteko te nähnyt Cyborg Cupin? Pistäkää kommenttia sinne tulee mulle. Koska Cyborg Cup on David Bradleyn tähdittämä tämmönen tota noin, niin Amerikan samuroi ja Amerikan ninja elokuvista tuttu näyttelijä. Ja se on tähdittänyt tän Cyborg toimintaelokuvan. Erittäin halpa ja käppäinen action-filmi, missä myös näyttelee John Rhys Davies näyttelee siinä pahista. Hieno filmi Roskan ystävälle, mutta tuota, no niin, valitettavasti tätä suomalaista kasettia on leikattu varmaan pitkälti toista minuuttia tai jotain semmoista, mutta sehän tekee näistä kasetista entistä hauskempia. Muistaakseni tämä Cyborg Cup on julkaistu kyllä niin kuin Englannissa. Englannissa kyllä, ja se on ihan hyvä DVD-julkaisu se. Mulla taitaa jossain olla se Cyborg Cup, ja pitäisikin oikeastaan katsoa Cyborg Cup. Ja muistaakseni siinä DVD:llä on myös Cyborg Cup 2. Ja tuota noin, niin se oli muistaakseni ihan yhtä hyvä. Joo, Cyborg Cup, pitäkää nimi mielessä. Sitten joku tämmönen etusivu vähän blööö. Että tää on joku varmaan ihan hyvä filmi. Michael Keaton näyttelee siinä, ja
Glenn Close ja Marisa Tomei, Randy Quaid, Robert Duvall näyttelee tässä, mutta joku tämmöinen lehtimiesdraama tai joku tämmöinen draamakomedia, komedia siis joo, lukee tässä, niin tota noin, niin semmoinen kasetti Kick-videolta, Universal-julkaisu, en ole nähnyt ikinä, en tiedä sitä mitään. Mä menen kohtalaisen nopeasti näitä läpi, koska niin kun, nämä on tylsiä kasetteja. Onpa hyvä ohjelma. No, Texasin romuralli, yes. Hal Needhamin ohjaama. Tämä on tämmöisen kuin TV-elokuva, 94 vuodelta Universal City Studiosilla on kuvattu tämmöinen elokuva. Hal Needham on tunnettu näistä Konne- ja Koukku-filmeistä ja jne. Että se on veteraaniohjaaja ja tämä vähän jatkaa sitä semmoista niin kuin Konna- ja Koukku-meininkiä ainakin, mitä voisin näistä kansista päätellä. Brian Bloom, Brian Kraus. Brian Kraus muuten näytteli Sleepwalkers, se ei tiennyt sitä. Mutta joo, onko hyvä elokuva Texasin vauhtiralli, eiku romuralli? Sitä en tiedä. Kertokaa mulle kommenteissa. Ja sitten, oho, ja eilen tänään ikuisesti joku tämmönen komedia. Okei, siis mä tykkään James Caanista, mutta joo, mä en tykkää Bette Midleristä. Ei, hän ei ole kyllä mun tyyli. Mikään suosikki näyttelijä kyllä missään nimessä, ja siis tää on joku ilmeisesti sota 1942, maailman vajusi toisen maailmansodan pohjanmutin, ja Eddie Sparks, James Caan, nousi huipulle. Kukaan ei laulanut, stepannut tai hurmannut nopeammin kuin Eddie, kunnes Dixie, Bette Midler, astui paras valoihin. Joo, okei, eli tämmönen joku tämmönen Rags to Riches-homma tai jotain, mutta niinku James Caan on kova kyllä. Ja sitten, hei, hyvä leffa, ui, Tombstone, ei mitenkään harvinainen kasetti, mutta jälleen kerran Imperial Entertainmentin raudanluja logo, saatana. Niin se on kovaa matskoa, ja tässä on tosi kova castingi, siinä on toi Kurt Russell, Val Kilmer, ja sitten toi äijä, mikä oli Roadhouseissa, mitä mä en ikinä muista, mikä sen nimi on, se on ihan tuttu kyllä. Ja sitten siinä on Powers Booth, ja sitten tietysti James Bean. Michael Bean. Joo, sori, mistä mä tommosen James Bean. Mutta joo, Josh Van Kostmantoksen ohjaama. Mun mielestä keskiverto on ihan parempi länkkäri. En ole kyllä aikoihin nähnyt, pitäisi katsoa uudestaan. Ja aina ihanaa nähdä Powers Booth pahis hommissa. Ja muistaakseni tässäkin hän kyllä loisti ehdottomasti. Ui, Tombstone, niin kuin meillä päin sanotaan. Sitten meillä on naisvankilahommia. Naisvankila Hotel Oklahoma. Muuten jännä asia, kun mä lisäsin tätä tuonne videospace.fi sinne tietokantaan, niin mä oon aina luullut, että Oklahoma kirjoitetaan Oklahoma. En tiedä miksi. Mutta piti melkein 40 vuotta täyttää, että niin kun nyt tämäkin asia on sitten korjattu. Koska mä kirjoitin siihen, tiedätkö, hakukenttä, Oklahoma, mikä vittu siinä on, kun ei tää löydy, saatan. Sitten mä katsoin, että Oklahoma, se kirjoitetaan sillain tää kaupungin nimi. Mutta joo, Robert Houstonin ohjaama naisvankilafilmi, ja jos tää on sama Robert Houston, joka on ohjannut Shogun Assassinin, niin sittenhän se on kovaa kamaa, tai ainakin kova ohjaaja. Tai ohjannut, siis uudelleen editoinut tästä japanilaisesta Baby Card-sarjasta. Jotenkin tämä nimi Robert Houston on jäänyt mulle mieleen sitten. Ja David Keith on taas tämä äijä, mistä me live-lähetyksessä puhuttiin, että mä oon sekoittanut sen Keith Davidin monta kertaa. Että niin kun katselin sitä, justiin sitä filmiä, sitä, missä se on se tappajan silmiin, Eyes of a Stranger, niin kattelin sitä Cinemadromessa, ja sitten mä ihmettelin, missä vitussa se on se äijä, mikä on tuossa niin kuin Tailivissa ja Thingissä? Missä se on? Sen pitäisi näytellä tässä pääosissa. Sitten mä ajattelin, että David Keith on eri henkilö kuin Keith David. Kyllä se, siis tyhmää kyllä, mutta niin kuin, täytyy kyllä sanoa, että on se nyt vähän hämäävää. Noin nimet on kyllä niin kuin ihan samanlaiset, paitsi väärinpäin. Frankenstein-noppivuodet, Showtime-julkaisu ja joku tämmönen komediafilmi. William Ragsdale näyttelee, Christopher Daniel Barnes on myös siinä. Ja
takakansi kertoo, että tämä on tämmöinen veikeä komedia ilmeisesti kyseessä. Yliopiston lääketieteellinen tiedekunnan esimies Dr. Heinrich Lipziger tekee salaisia kokeita laboratoriossaan, erittäin salaisia. Kun sitten Lipi yhtäkkiä kuolee, päättävät opiskelukaverit Jay ja Mark selvittää edesmenneen opettajansa salaisuuden. Yön hiljaisina hetkinä kaverukset murtautuvat laboratorioon ja löytävät Frankensteinin. Pojat kärrävät hirviön autollaan asunnolleen ja pien iso Frankie on koko kampuksen lemmikki ja jalkapallojoukkueen tähti. No niin, ettäs tiedätte. Joo, tosiaan Showtimein julkaisu. Eka kerta, kun mä ikinä näen tämmöisen filmin, mutta niin kun ei näistä mitään en kehtaisi kyllä niin kun nauramatta mainita, että ne on jotenkin harvinaisia. En missään nimessä. Incident at Deception Ridge on tämmönen joku filmi, missä näyttelee Miles O'Keefe, eli siis Michael O'Keefe, hei, onko tämä joku eri henkilö kuin Miles O'Keefe. Mutta ilmeisesti Universal City Studiosin tuottama joku TV-elokuva on sitten tässä kyseessä. Pelon pohjaton kuilu on se oikea nimi, joo. Niin tuota noin, niin, no, hieno kansi. Ja nää jotenkin, musta tuntuu nämä Universal Sick-videot, niin niitä ei ole varmaan kauhean isoja painoksia tehty, kun siis niin kuin joitain ehkä, mutta niin kuin esimerkiksi jotain Timecoppia tai tota noin, niin, mitäs muuta mulla tästä sarjasta? No joitain niitä, niin se vähän harvemmin näkee kyllä, mutta niin kuin, hei, don't get me wrong, en mä väitä, että nämä mitään harvinaisia on, mutta niin kuin, hyviä julkaisuja ihan kyllä, eikä mitä ihan yleisimpiä. Uusista kaseteista, jos puhutaan. Kalman linnut. No tämä menee kyllä niin uudeksi filmiksi, että tämä ei kyllä todellakaan pitäisi olla tässä ohjelmassa. 98 vuonna julkaistu tämä, että tämä ei ole, siis tämä on vaan 20 vuotta vanha kasetti. Että niin kuin, tämä täytyy olla uudempia kasetteja, mitä mä oon ikinä tässä pyöritellyt. Juu, mennään eteenpäin. Hurja leirikesä. Ja tässä hän näyttelee tuota no niin, Christopher Lloyd. Ei vanhempia, ei sääntöjä. Nastaa! Mudin isä on hulluna tietokoneisiin. Loma lähestyy ja Mudin suureksi kauhuksi isä päättää lähettää hänet kesäksi ATK-leirille. No ei, huonompi leiri. Joo, Camp Nowhere ja vuodelta 1994 on sitten tämä. Ja tuota noin, niin taas puhutaan Hollywood Home Pictures-julkaisuja, tai ei mitenkään taas, mutta niin kuin nämä on näitä Buena Vista-julkaisuja. Ja miltä vuodelta tämä oli? 94, joo. Että se on tämmöinen iloinen komedia on tässä. Tässä kyseessä. Älkää kysykö, en ole nähnyt. Pois se minusta. Sitten meillä on My Cousin Winnie, eli Joe Peskin tämä tämmöinen draamakomedia, missä se on tämmöinen lakimies, leikkii lakimiestä ja haluaa auttaa tätä Ralph Macchio, muuten lukee Macchio tässä kannessa. Ralph Macchio auttaa sitten tuota noin, niin tässä se on joutunut kuseen. Ja se rupeaa lakimieheksi sitten todistaa ja joo, kyllä, se on varmaan ihan hyvä katsottava elokuva, kyllä, tämä. Ja siinä nimenomaan Joe Pecksin takia. Pecksihän meillähän sanotaan tuolla niin kotopuolessa sitten. Bill and Stan ovat kaksi tavallista mukavaa kaveria. Automatkalla halki mantereen, kesä tuli suhisee korvissa, aurinko paistaa ja radio soi täysillä. Kaikkien kohdalla on lukumatta tätä yhtä pikkujuttua. Heidät pidetetään pienessä Washuun kaupungissa epäiltynä murhasta. Edessä parhaalla tapauksessa pitkä vankeustuomi, pahimmassa tapauksessa sähkötuo. Ja sitten tulee Joe Pesci ja pelastaa tilanteen tämmöisiä street smart asenteella. Kyllä, siinä on se film. Sitten joku tämmönen lomaromanssi John Cassidy Twin Peaks-sarjasta tuttu Lara Flynn Boyle yhteisessä komediassa, jossa pariisilaislääkäri villitsee niin äidin kuin tyttären. Sitten Mr. Jones, Richard Gere, Lena Olin pääosissa tämmöteessä jossain elokuvassa, ei lue genreä tässä takakannessa, mutta vuodelta 1993 se on. Ja tämän on ohjannut Mike Figgis, joka tunnetaan paremmin Leaving Las Vegasin ohjaajana. Mr. Jones haluaa töihin rakennustyön maalle. Hetken kuluttaen tasapainoilujen huvikseen rakennuksen korkeimmalla palkilla. Mies kiidetetään mielisairaalaan, jossa hänet ottaa vastaan ymmärtävä psykiatri, Libby Bowen. Heidän välilleen kehittyy lämmin luottamus, joka pian muuttuu rakkaudeksi. Kun Jones pääsee sairaalasta, sama itsetuhon tie jatkuu. Hän lahjoittaa ohikulkijoille suuria rahasummia, viettää ilosta elämään nuoren blondin kanssa hotellissa.
ja sotkee illan päätteeksi sinfoniaorkesterin konsertin. Jones huomaa kaikki hurmaa kaikki kiehtovalla energiallaan, mutta pian hän vaipuu masennuksen ja epätoimii. Lippi panee koko uransa vaakalaudessa auttaakseen rakastamaan miestä. Ei kiinnosta. Sitten tämmönen kuin Pelon ote, Oliver Stone-elokuva, vaikkei edes olekaan. Directed by Hiroki Yoshida. Ja executive producers on Oliver Stone ja Edward R. Pressman. Vähän huonosti tehty kansi kyllä, niin kuin, et sä nyt yleensä ilmoita tollain, että Oliver Stone-elokuva, jos ei se sen ohjaama. Niin kuin, miltähän se tuolta japanilaiselta ohjaajasta tuntuu, että niin kuin, Oliver Stonein elokuvaksi tämä on mainittu, vaikka se on ollut vain executive producer. No anyway, tää on joku tämmönen Iron Maze, murha, jossa kaikki valehtelevat Billy Jane, vaan Jeff Fabi näyttelee tota noin niin Bridget Fondan kanssa sitten tämmöstä jotain elokuvaa, missä Jonichi Sugita, eräs Japanin rikkaimmista miehistä, matkustaa kauniin amerikkalissyntyisen vaimonsa Chrisin kanssa Korintiin, Pennsylvaniaan. Sugita on ostanut kaupungin alasajatut terästehtaat aikojen muuttaa ne loistelijaksi huvipuistoksi ja antaa kaupungille uuden elämän. Mutta joku on eri mieltä. Eräänä päivänä poliisi löytää Sugitan raahasti pahoinpitellyltä terästehtaalta. Syylliseksi ilmoittautuu Barry Mikowski, entinen hyvin palkattu teräksen tekijä, nyt rähjäinen hotelliapulainen. Mutta Barryn tunnustuksessa ei kaikki täsmää. Noniin. No, joo, en tiedä, ehkä. Heräämisiä, ihmeitä, onko niitä? Robert De Niro, Robin Williams. Heräämisiä, eli Awakenings vuodelta 90. En varmaan ole nähnyt, vaikka yleensä tykkäänkin Robert De Nirosta. Onko tämä se, missä näyttelee tuommoista kehitysvammasta? On vuosi 69. Malcolm Sayer on juuri aloittanut työt Bainbridgen sairaalassa New Yorkissa. Hän kiinnittää huomiota erään ryhmään unohdettuja potilaita, jotka ovat aikanaan sairastu unitautua. Virus iski miljoonin ihmisiä vuosien 17 ja 27 aikana ja teki potilaat puhe- ja liikuntat kyvyttömäksi. Sinninkäs Dr. Sayer yrittää kaikkeensa, että ihme tapahtuisi. Elokuva perustuu tosi tapahtumiin. Joo, varmaan voi olla ihan hyvä, koska se on saanut 3 Oscar-ehdokkuuttakin. Niitähän me täällä tässä ohjelmassa niin paljon seurataan, että montako Oscar-ehdokkuutta joku on saanut. Ei vittu, tässä on vielä uudempi. Tämä on 2002 vuodelta. Insomnia, pääosassa Al Pacino ja Robin Williams. Hei, tuossa äskeisessäkin filmissä oli Robin Williams. Ja äskeisessä filmissä oli Robert De Niro ja tässä taas on Al Pacino. Coincidence? I don't think so. Mutta joo, 2002 vuoden. Tämä on ihan niin kuin viimeisiä niin kuin VHS-elokuvia varmaan, mitä on tullut. Että niin kuin, olisiko se ollut niin kuin varmaan 2003 tai 2004 niin kuin viimeinen virallinen VHS-elokuva varmaan julkaistiin Suomessa tai jotain tämmöistä. Vai olisiko se ollut vähän myöhemmin, mutta niin kuin, ei ainakaan kovin montaa vuotta niin kuin 2002 vuoden jälkeen kyllä niin kuin enää tullut DVD-tä, ei kuin VHS-iä enää ulos, sillä kyllä DVD aika yllättävän nopeasti syrjäytti sitten tuon niin kuin VHS. Varmaankin luulisin, että siis DVD-valtaja oli se, että siis se oli halpa. DVD verrattuna VHS-nauhoihin ja nauhurin on todella halpa valmistaa. Tiedätkö? Niin kuin, nauhat voidaan, levyt voidaan prässätä, sun ei tarvitse olla semmoista helvetinmoista monistussalia siinä. Ne voidaan prässätä niin kuin tosi nopeasti. Ja toisaalta taas niin kuin DVD-soitin on varmaan helpompi rakentaa, paljon helpompi rakentaa kuin VHS-nauhuri, koska siinä on huomattavasti vähemmän mekaniikkaa. Joo, se siitä esitelmästä. Eikä mulla tästä filmistä ole mitään oikein sanottavaa. Ja sitten meillä on viimeisenä ennen supersäkkiä, meillä on, mitä vittua, serkkuni vinny. Täällä oli 2 serkkuni vinnyä, niin kuin, voi vittu, itun mestariperuna, paskahouslaatikko, kusetti mua, niin kuin, nyt on 2 serkkuni vinnyä. Ei tää nyt, niin siis joo, mä tykkään Joel Peskissä, mutta ei tää nyt niin hyvä varmasti ole kyllä, että se vaatisi peräti 2 julkaisua. Ei todellakaan. Joo. Siinä ne. Ja sitten... Ui, täällä on tämmönen viheriä supersäkkiä. Mitähän meillä sisällä on? Vaikuttaa kultaiselle. Kyllä! Acapulco Gold, Videotrake, Videotape Center. No okei, okay, siis okei. Okay. Ei todellakaan ole mikään harvinainen eikä haluttu, mutta verrattuna näihin, niin kyllä tää supersäkkikamaa on. Siis
Se jo pelkästään sen takia, että tämä on Videodragen kultakantinen, jota minulla ei ole ollut hyllyssä, niin se tekee tästä jo supersäkki kamaa. Mutta hei, se traileri, minkä mä tästä näin, niin näytti tosi hyvältä. Se oli jonkun näistä filmien perässä, mitä mä kaappasin. Ja tuota noin, niin siinä oli kyllä niin kuin tämmöinen kunnon Acapulco Gold. Jotain. Come down here and see the Acapulco Gold. Tuo menee ääni, kun yritän imitoida sitä traileri ääntä. Mutta niin kuin tämmönen hauska pikku Videodragen kasetti. Go for the gold. The only way to blow it is to play it. The only way to blow it is to play it with straight. Okei, okay, high times, fast action, Acapulco Gold. Suurin osa laittomasta huumesalakuljetuksesta USAan tapahtuu Meksikosta, jossa on vielä yksi suuri marihuanavarasto valmiina toimittavaksi. Salakuljettaja ja kauppiloita käsittävässä alamaailman verkostossa on Morgan Fry. Rutinoitunut ja taitava salakuljettaja, tästä tulee hänen viimeinen tehtävänsä. Itse hän sijoittaa 5 miljoonaa, jonka hän laskee saavansa moninkertaisen takaisin. Samaan aikaan Havajilla vangitaan eräs syytön turisti huumeiden salakuljetuksesta. Vankilassa hän tapaa Solborgin. Entisen maailmanmestarin purjehduksessa nämä kaksi pääsevät vapaaksi aivan yllättäen, kun eräs heille tuntematon mies maksaa heitä takuun. Vastapalveluksi heidän on purjettava Fryn huvipurssin Meksikosta Havajille. Huvipurssi sisältää kultaharkkoja $5 miljoonan arvosta. Semmonen on Acapulco Gold. Ja täällä on sisällä tämmönen status. Hyvä kunto. Kuntotarkastus kuvakelauksen JVC-nauhurilla 21.8.2018 kyseessä on ikioma kasetti. Se on kyllähän totta, mä kaappasin tämän kanssa ja yllätyksessäni huomasin, että tämä on ikioma. Ja ikiomahan oli semmoinen pulja, mikä oli, ei niillä kauhean monta julkaisua ole kyllä, mutta niin kuin, tekin myyntikasetteja niin kuin näistä, mitkä on ollut muun muassa VTC-katalogissa ja niin poispäin. Mutta niin kuin, joo, se oli todettava, että se oli, aika, oli tosiaan niin kuin tuo ikioman kasetti. Mutta en mä tästä kyllä paljon maksanut, että ihan muutaman euro sain tämän kyllä, että niin kuin, ja siis niin kuin tosiaan niin kuin ei tollakaan mikään kauhean vahva supersäkki niin kuin entry, mutta mulla on pari aika kovaa, mikä on tullut tässä unboxerien välissä, niin ne on pari on tuolla niin kuin vielä käsittelemättä. Ja niin mä ajattelin, mä pistän supersäkkiin, mutta sen takia mä halusin ottaa sen tähän nyt, että mä pääsin kaappaan sen. Nää pari mä oon jo kaapannut, joten ensi unboxerissa tulee sitten niin parempaa supersäkkikamaakin. No joo, hei, semmonen oli, niin mä en oikein tiedä, mitähän tää nyt näyttää sitten tää mun uusi kamerasysteemi, mutta toivottavasti nyt olette kuitenkin tykännyt tästä ja toivottavasti tässä mä saan tämän hyvin kasaan tämän videon, nimittäin nyt on torstai. Huomenna mä en kerkeä mitään videohommaa tekee ja sitä pitäisi lauantaina tulla pihalle, joten mä alan nyt editoimaan tässä. Tämmönen video tällä kertaa. Tulkaa ensi viikolla katsomaan, mitä seuraavassa mestariperunalaatikossa on. On siellä varmasti jotain hyvää ja heitetään vähän läpyskää ja niin poispäin, mutta niin kuin nyt ei muuta kuin hyvää illan jatkoa.